Varo vaan. Mennään kivitunturille. Lontan polku, kivitunturi. Tervetuloa Savukosken mahtaviin maisemiin. Viisi pilkku kahdeksan kilometriä perusreitti. Täällä on pikku hiekkatietä on tuon verran tuossa noin, niin pääsee sitten tähän parkkipaikalle. Ja tuossa on semmoinen varauskämppä, sopii varata tuolla. Ja siinä näkyy olevan tuommoinen niin pikku saunakin mukaan. Kärrysaunahan tuo on, vaikka sauna kuin sauna. Sieltä reitti lähtee menemään tänne näin ja täällä nähtävyys on. Luojan luoma laavu on ensimmäisenä tuossa ja sitten on riippu silta ja pirun kuru. Se täällä menee tänne ja täällä on laavu on tuonne ja äitipetäjän lampi on siellä. Sitten täältä pääsee tänne kivitunturin päälle ja sieltä tullaan sitten pois. Semmoinen. Äätävästi kieltä. Mitä? Mitä sä kirjoit? Ei onneksi, niin lähti onneksi. Tämmönen aavemainen keli on, kun sumua paljon. Tuolla se pitäisi tuo kivitunturi näkyä vaan, että on sumua sen verran paljon, niin ei näy. Komma ja honkalo. Tässä on ensimmäinen laavu. Tai katoshan tämä on. Rillikatos. Siinä on se pasta kyrssi. Rimakkari. Ollu halkoliiteriä. Puskapaasi. Eli vessa. Siitä se on perusreitti, on punaisella merkattu peru 5,8 kilometriä ja Sotsoportin reitti on 9,4. Tällä kertaa me kierretään tuo perusreitti. Vesisatteen uhkan takia. Ei kehtää ruveta uimaan. Asetta on lämmintä tällä kertaa. Eilenhän tuo satoi kovasti vettä. Ei se tälle päivälle luvannut vesisadetta, että vesisadetta ei uhkaa. Hyvä reitti on täällä näköjään soritettu. Saattaa kävellä läpöstellä. Maankamaran rakennuspalikat. Sitähän se on mitään muuallakin, että kallio tai irrohiekka ja multa. Joo. Lähettämäs kävellä lakuttamaan. Sitä lakkaa pitkospuut näköjään.
Emme keretty kävellä kuin 100 metriä. Onpa komman näköinen, kun on paljon tätä naavaa. Sitä ei joka paikassa ole. Aivan vihreitä. Tämä on oikea naavametsä. Korpipahnanteen kasveja. On siinä. Yksi innostu kuuvamaan naavoja. Vaipa se haittaa. On tuo kyllä niin komman näköinen. Ei kyllä monessa paikassa näin paljon näe. Sitä ei ole yksittäisissä puissa. Täällä kyllä näkee. En ole ennen nähnyt, että näin paljon olisi. On kyllä paljon tätä naavaa. Ei niin kuin missään muualla ole ollut näin paljon. Tuossakin niin tuo puu, niin se on aivan täynnä. Lähetäpäs jatkamaan matkaa. Täällä on kivitunturin maasemissa ruska mennyt jo ohi, että täältä kaikki lehdet on tippunut pois. Luonto on outta jo lunta. Se, että ei varmaan kovin monen viikon päässä enää ole. Sehän jo... Ensi yöksi lupasi tuonne inariin lunta sattaa. Eihän tästä nyt monta 100 kilometriä ole. Olisiko 200-300 kilometriä? En tarkkaan muista, niin sinne lupasi ensi yöksi lunta. Että viimeisiä hetkiä. Ja tässä on se tien risteys. Tää polkujen risteys. Hiihtomajaan 0,400 metriä on tultu. Tuolta me tullaan sitten takaisin. Tuonne lähettä menemään. Tässä on se kiertolenkki. Sitten lähtee menemään tuon kivitunturin ympäri. Eilen kun ajeltiin tänne, niin siellä oli tuolla tiellä poroja. Länneillä oli jo talaviturkit päällä, alkoi olla valakia, niissä melko paljon. Uroksilla oli mahtavat sarvet. Tämä on paljon ollut lunta kuusen latvassa kuin viime talvena, kun on katkenut nuo latvat poikki monesta kuusesta. Siinä on ollut tykkylunta. Joo, jatkettapa eteenpäin. Tässä on iso kusijaspesi.
tai muurahaspesä. Sanonpa miten haluaa kukin. No, kunnon äkypetäjä. Näillä leväs astilla niin yllättävän iso. Käyn siihen salaman lyönyt joskus. Tuossa on toinen. Tämä on oikeastaan vielä paksumpi. Purovarren kasveja. Siinä taulussa. Tässä on pikkupätkä. Pitkospuita. On korkea kuusi. Kuivunut. Nää sitten luikkat. Niin tuntuu olevan, mitä jää. No niin, turvii polku nousemaan vähän ylemmäksi. Täällä on täällä melko alhaalla pilvet. Mahtavat kivikot. Eihän se muuten kivitunturi oiska, jos ei olisi kivi. On täällä hiljasta. Ei kuulu edes linnun laulua, ei mitään. Tännehän tuota ei ole enää tuota mursketta ajettu. Aivan hyvä polkuhan tämä on kulkija. Pääsee vähän huonompi jalkainenkin täällä menemään, kun ei pidä kiirettä. On tässä vähän juuria ja kiviä, vaan ei niin paha kuin voisi olettaa. Tähän kohta tulee se luonnonmuovaama laavukin.
paikka on mennyt vähän huonokuntoiseksi nämä. Pitkospuut tässä alkaavat lahot. Ai hyvin ne kestää vielä käve. Aavemaa sen näköinen, kun on tuota sumu. Pilvet niin alla. Mitähän vartsia lienee tuo? Mulla on toinenkin valkia. On sillä joku käynyt hakkaamassa niille. Tavallaan kiitä kiviä muutama näkyy tuolla rintteessäkin olla. On siihen mänty kasvanut kuitenkin kivien välillä melko isoksi. Kokonaisuus selittää yksityiskohdat. Täällä on hyvät nämä taulut. Tosi hyvästi on tässä niin kuin tätä profiilia merkattu, että missä kohti. Ollaan vissiin tässä tuolla altaskalla. Nämä on perkele, kun nämä on mennyt liukkaaksi. Onpa kumma. Aha, tuli rappusi. Tämä on melko jyrkkä penkka on. Kiveä. Tää tuolla näkyy peruskalliota tuolla on murentunut sitten. Suurin piirtein vaakatasossa on tämä. Tuolla sitä näkyy sitä kivitunturia tuolla sumuun seassa vai kunnolla erot.
Okay. Nyt ollaan pujen latvojen tasalla. Niin kuin. Tuolla vaan on niin mahtava sumu, että ei näy kuin joku 100 metriä tuonne. Tänne kyllä pitää ehdottomasti tulla uudestaan. Joskus kesällä. Niin. Kesällä niin kiertää sitten tuo pidempi reitti. Tässä on se ensimmäinen näköalapaikka. On se semmoinen aavemetsä. Nähän melko syvä rotko. Menee tämmöisen pienen harjun päällä tämä polku. Joo, onpa niin mahtava sumu, että nyt kovin pitkälle näin. Kettukumpu. Arktisia ajatuksia. Täällähän se on se kivitunturi. Se on Änkylä ja Savukoski on tuolla. Pelkosen niemiä. Ja tuolla kohdalla se on se suurin piirtein. Ei se Savukoskikkaan nyt ylihän tuolla järvessä ole. Että joku on piirtänyt vähän väärin. Kas se tänne menee. Tätä muualta pois pääsi. Sen verran jyrkkää rinnettä. Täältä näkisi melko kauaksi kuolla. Kesällä sitten, kun ei ole sumu. Mm-hmm.
Tässä on vähän kivikkoisempaa tämä polku. Tuossa näkyy olevan ihan peruskalliota tuossa tuo polku. Kyllä on luonto mennyt hiljaiseksi. Tuossa on se luonnonmuovava laavu. Lähän se hyvä sattesuoja on. Se on nuotion teko kielletty, vaan näkyy se joku tehne. Kivitunturin kvartsitti.
Siellä on esi-ihmiset istunut tuolla tietysti. Sehän pääsee tuonnekin alle kömpi. Siinä on siis sille hyvä suojapaikka. Mennäänkö me tuonne? Sinne ei se polku mene. Siinä on luonnonmuovava laavu. Niin, matto. Tuossahan on tämmöinen. Sehän oli siinä esitteessäkin, että luonnon laavu. Joo. Se on tuolla tuo vesimonttu. Joo, täällä on sitten se pirunkuru. On muuten melko syvä. Enpä olisi uskonut, että noin siellä. Tässä se riippui siltä. Jotakin siinä on lukenut. Oho. Tuolla vesisalissa ei tuolla pohjalla. Siellä menee puro. Ensimmäinen ääni, mikä kuuluu luonnosta. Onpa tosiaan syvä. Tuolla näkyy tuo vihreä, niin näkyy poron luuranko. Hän on puonut tuonne alas ja kuolleen. Se on mennyt vähän liian lähelle reunaa ja puonut alas.
Onpa kyllä syvä.